Dziękuję. Ostatnie pytanie. Madame Liisa. Kiitoksia. Sitten viimeinen kysymys. Liisa Jaakonsaari. Arvoisa puhemies, täällä on puhuttu aivan oikein paljon nuorista. Toinen ihmisryhmä, jota tämä työllisyyskriisi tulee iskemään erittäin rajusti, ovat naiset. Nimittäin nyt kun kansantaloudet velkaantuvat ja jäsenvaltiot tulevat leikkaamaan budjettia, niin nämä budjettileikkaukset tulevat kohdistumaan monta kertaa niille aloille, terveydenhuoltoon, koulutukseen, jossa naiset työskentelevät. Kysynkin herra Barrosolta, mitä te sanotte ja mitä te aiotte tehdä niille jäsenvaltioille, jotka huolimatta siitä, että 2020 ohjelmassa sanotaan, että pitää panostaa inhimillisiin voimavaroihin, koulutukseen, terveydenhuoltoon, leikkaavatkin niistä, koska tämän päivän musiikkia jäsenvaltioissa on leikataan, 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 eikä investoidaan ihmisiin. Mitä te aiotte tehdä näille jäsenvaltioille? For women had risen to 9.3%. 9,3% oli naisten työttömyys, eli alhaisempi kuin